Mä aloin kuvaa tätä videoa melkein heti, kun mä heräsin. Mä en oo ehtinyt juoda vielä aamukahvia. Joten älkää yhtään ihmetelkö, jos mä vaikutan siltä, että mä haluan kuolla. Mut what up kaikille, se on Novaten Notre Damen kellosoittaja täällä. Tässä video alussa mä haluan tehdä heti selväksi, että tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä aivosolujen kanssa. Ja mä ajattelin, että nyt kun mä ollaan tälle joulun alla, niin mä haluan antaa vähän jotain teille takas. Teillä on mahdollisuus saada 30% teidän aivosoluista takas tämän videon jälkeen. Ainut asia, mitä teidän pitää vaan tehdä, on se, että tykkäätte tästä videosta, pollaatte mua IG:ssä ja laitatte kuvan mulle Snapissa teidän seinästä, niin teillä on mahdollisuus saada jopa 30% teidän aivosoluista takas. Ja vittu kun mä sanoin, että te tuutte tarviin niitä. Okei, te tarviitte ne takas. Eli tosiaan, tänään me ei reagoida TikTok-videoihin. Tänään me ei reagoida mihinkään Fortnite-tanssivideoihin. Vaan tänään me reagoidaan TikTok-Fortnite-tanssivideoihin. Kelatkaa mikä tästä maailmasta on tullut. Kannattaa osallistua tähän aivosolujen jakamiskilpailuun. Ei, mutta jos tää video on hyvä, heitä peukut pystyyn, ja jokainen, joka tykkää tästä, saa myös niitä aivosolujen lisäksi tämmösen. Ja tää on laaman talja, tää on aitoa laamaa. Mä kasvatin tän laaman sitä varten, että mä voin tehdä siitä teille taljan, joten te ette halua missaa tätä. Ja mun puolesta me voidaan aloittaa. Ei vittu, ihan oikeesti, on paha jo nyt. Musta vähän tuntuu, että suuri osa näistä on tehty silleen läpällä. Mä muistan kerran, kun mä menin yhteen kauppakeskukseen. Ja spoilaan sen verran, että se oli kauppakeskus Jumbo. Ja se on Vantaalla. Ja kun mä menin sinne, mä kävelin ovista sisään. Ja sit siellä oli muutama semmonen junno, jotka on silleen, että Nova, what up? Sit ne rupes tanssii Fortnite-tanssei. Ja mulle tuli niinku automaattisesti semmonen fiilis, että mä haluan vetää 180 astetta ja lähtee vaan ulos sieltä. Mut mä silti pystyy käydä kaupassa. If you can do the Fortnite default dance very aggressively as a duet, then please date me. Kelatkaa, kuin helppoa nykyään on saada tyttöystävä. Ennen sun piti viedä kukkiin ja sun piti olla tosi semmonen niinku ihana herrasmies ja kaikkea tällaista, mut nykyään sä voit iskeä muijia sillä tavalla, että sä meet vaan taas siihen Fortnite-tansseen itte eteen. Siis jengihän on tullut sanoa tosi monta kertaa, että älä ikinä pelaa Fortnitea, sä vaan todistat sille, että sä oot neitsyt. Mut tää muija tässä on niinku esimerkki siitä, että tää maailma on vittu tuhoutumas. Ja siitä, että kaikki, jotka osaatte siellä taas siihen Fortnite-tansseja, kaikki te, jotka taas sitten Fortnite-tansseja joka ikinen päivä. Teidän pitää vaan mennä mahdollisimman monen tytön eteen ja tanssii Fortnite-tanssei. Niin ehkä teillä niinku onnistuu, ehkä te saatte tyttöystävän. Mä luotan teihin, okei, musta tuntuu, että tää voisi toimia. Mitäköhän tässä nyt tapahtuu, oh god. Voi vittu, ei! Ihan hyvä muuten, mutta toi jäbä näytti niin järkyttyneeltä. Ihan kun se oltais pakotettu tohon. Really cool trick I found. So first, basically you have to do is you have to light a candle, doesn't matter what kind of candle it is. Okay. And then proceed to pour the hot candle wax on your face. Mitä vittua? Musta tuntuu, että oli jotain vettä tai jotain. Tai se on pelannut niin paljon Fortnitea, että se ei enää niinku tunne mitään. Okei, mä haluun dissaa, mäkin pelaan välillä Fortnitea. Sitä on näkynyt gameplaynä ja kaikkea tällaista niinku mun storytimeen taustalla. Mä ymmärrän, se on aika niinku koukuttava peli. Ja se on niinku välillä ihan jees, okei, mä myönnän. Mä oon yksi niistä ihmisistä, mä tiedän. Mut silloin kun yhdistetään oikeasti TikTok ja Fortnite-tanssit, se menee niinku ihan vitun yli. Se niinku, se on ihan järkyttävää. Make sure to follow and like for more tutorials like this. Okei, toi oli hyvä tutoriaali, jos sä haluut olla epic Fortnite gamer. Niin kaada vaan kynttilä huumaan niinku steariiniin sun naamaa. Mulla on niin monta asiaa taas, mitä mä haluan sanoa tosta äskeisestä klipistä, mut musta tuntuu, että tosi moni tulee vaan leimaa mut hirveeksi kiusaajaksi, joten mä annan olla. Mä haluan sanoa tähän väliin jotain positiivista vaihteeksi. Toi nainen oli tosi hyvä tanssii, ja se oli tosi itsevarma. Mä haluan joku päivä olla niinku toi nainen. Mitä vittua? Ei! Kolmosluokkalaiset tekee tota. Siis mä voisin kuvitella, kun sä meet johonkin kolmosluokalle ja sä kävelet luokkaan sisään, niin jengi vaan däbää ja tanssi jotain Fortnite-tansseja. Shoutout muuten kaikille opettajille, jotka opettaa kolmosluokkalaisia tai ylipäätään ala-asteikäisiä. Mä voin ymmärtää, kuin rankkaa se voi välillä olla. Ja silloin kun mä olin ala-asteella, meidän luokka oli tosi rasittava. Me oltiin niinku yhtä helvettiä. Siis opettajat jauhoi meistä paskaa opettaa huoneessa kuulemma. Ja yksi apulaisopettaja sanoi sen meidän luokalle itse asiassa kerran suoraankin. Me ei ikin däbäilty tai tanssittu Fortnite-tansseja. Jos sä oot kolmosluokalla ja sä katot mun videoon, niin ei mitään heittiä sua kohtaan, tanssi
Fortnite-tansseja sydämessä pohjasta. Mä kannustan sua, kunhan vaan halusi ilmaista mun mielipiteen. Hey Mason, are you ready to go eat? Hey, is it cool if I bring my sister? No, dude, it's bro time at... Yeah, she can come. Oh, I just wanna take... Nainen, joka tanssii Fortnite-tanssei. Unelma. Ja nainen, joka pelaa Fortnitea ylipäätään, se on niinku unelma. Tää on gangsta mummo. Nyt lähtee. Tuo mummokin katto kameraa silleen, että hei, mitä vittuu? Miksi sä haluut, että mä tanssin näitä Fortnite-tansseja? Voit sä mennä vaan sun huoneeseen ja pelaa Fortnitea tai hankit tyttöystävä tai jotain? Mä haluan olla tässä sun fucked up jutus mukana. Miksi mun lapsen lapsi on näin hirveä ihminen? Ei, mutta tolle mummolle 10/10 pistettä. Toi mummo on mun mielestä tähän asti paras. Tää jäbä näyttää siltä, että se nauttii ehkä ihan liikaakin tosta naisen ja miehen tanssimisesta niinku. Mä en halua sanoa mitään, koska ei tässä tolla äijällä ole joku vamma, että se on vaan ton näköinen ja sit mä oon ihan hirveä ihminen, kun mä sanon jotain, mutta musta tuntuu, että tolla äijällä on kädet housus. Tossa tommonen vakava klippi, mistä on aina niinku riitellä joku miehen kaa ja niillä on hirveen riitäs. Tossa tommonen joku 10-vuotias poika on joku, onks toi Star Wars paita päällä ja sit vaan taas siin Fortnite-tansseja. Toi on niinku paras yhdistelmä ikinä. Mä tykkään tämmöisistä TikTokeista. Tää jää kiinnosta vittuukaan, se vaan tanssii Fortnite-tansseja. Noni. Tää biisi, mä oon kuullut tätä niin monessa vitun niinku klipissä ja niin monessa mestassa ja mä niinku en ihan oikeesti, mä vihaan tota biisi yli kaiken. Jättäkää Overwatch rauhaa, te voitte raiskata meimata Fortnitea niin paljon kuin te ikin haluutte, mua ei kiinnosta yhtään. Mä saan tästä vaan reaktion matskuun, mut jättäkää Overwatch rauhaa. Before you make your skin turn pink, eat too much and you'll get sick, shrimps are pretty rich. Mä aina mietin niinku näissä tilanteissa, että jos ton pojan vanhemmat tulis sinne huoneeseen, sit se on vetänyt se paida tolleen se pää ympärillä ja sillä on lasit ja se vaan heiluu niinku. Mitäköhän se vanhemmat miettis siinä vaiheessa? Okei. Okay. If you can do the Fortnite default dance very aggressively as a duet, then please date me. Okei, toi äijä suoriutui mun mielestä, toi äijä ansaitsee ton tytön. Lähettäkää mulle ihmeen Instagram-direktistä ja parhaimmat Fortnite-tanssisuoritukset, niin mä sit reagoin niihin videolla ja kerron mun mielipiteen. Kiitos kaikille, jotka tsekkas tän videon. Mulla oli tosi hauskaa. Oliks teillä hauskaa? Pistäkää ihmeessä kommentteihin. Laittakaa myös kommentteihin, että kuinka monta aivosolua teillä on tällä hetkellä jäljellä. Niin katsotaan, että kello on vähiten ja se voittaa tän aivosolu-arvontapaketin. Jos tää video oli hyvä, heitä peukut pystyyn. Ihan sairaansa kiitos kaikille siitä palautteesta. Mitä mä oon saanut. Ja jos teille tulee mieleen jotain muita videoita, mihin mä voin reagoida jatkossa, pistäkää mulle ihmeessä IG-direstä ja Snapissa, tai heittäkää vaikka suoraan kommentteihinkin, ei mua niinku silleen haittaa. Mut linkatkaa ihmeessä videoita. Se oli Nova, ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace.